teille nyt tarinamme, se vie aavojen kuninkaan luo. Siellä on meidän neitoset seuraanamme, ja myös vaaroja seikkailu tuo. Kaukana merellä, missä leikkisät delfiinit hyppivät ja lokit liitivät, majesteetillinen purjelaiva lipui merenpinnalla. Merimiehet uurastivat laulellen, kun nuori prinssi Erik nojasi reelinkiin ja tuijotti merta alapuolella. Hänen ajatuksensa virtasivat aaltojen mukana. Suolainen vanha merimies huusi hänelle. Reipas myötä tuli puhaltaa niin. Itse Triton on hyvällä tuulella juuri. Triton? Ja merten haltija. Luulisi jokaisen tuntevan sen. Erik pudisti päätään. Prinssin luiseva neuvonantaja herra Christian asteli kannella. Merten haltija, Erik, älä sinä välitä noiden valheista vaan. Ei ole valettava, on totuus. Aavina syvyyksissä hän elää. Hän osoitti merelle, mutta kun miehet katsoivat ulapalle, he näkivät vain aavan tasaisen veden pinnan. Meren yläpuolella he eivät voineet kuvitella auringonvalon ulottuvan alas aina meren pohjalle asti, missä se valaisi sateenkaaren väriset kalat, kukat, jotka huojuivat virran mukana, valkaiset riutat, onkalot ja luolat, sekä kuningas Tritonin kimaltavan linnan, missä tärkeä konsertti oli juuri alkamaisillaan. Jos miehet olisivat kyenneet näkemään merenalaisen maailman, he olisivat nähneet meren kansan kerääntyvän saliin ja punaisen ravun kapellimestarin keskustelevan kuninkaan kanssa. Minä olen odottanut tätä ohjelmaa, Sebastian. Herrani! Tämä tulee olemaan hienoin johtamani konsertti. Tyttärenne, he ovat niin mahtavia. Kyllä. Ja erityisesti Ariel. Niin. Hänellä on mitä ihanin ääni. Etenkin jos hän ilmaantuisi harjoituksiin välillä. Sebastian ui orkesterin eteen ja kohotti tahtipuikkonsa. Kuplat ryöpsähtivät näyttämöltä, kun uusi Tritonin tytärtä ilmestyi näkyviin.